Paikat ja järjestelyt. Hyvä. Asia on päätetty. Siirrytään pykälään 4. Pieksämäen kaupungin strategian laadinta. Ja tätä strategiaa on useissa eri foorumeissa käsitelty. Kaupungin valtuustoseminaarissa sitä käsiteltiin silloin marraskuulla. Ja sen jälkeen kaupunginhallitus on nimennyt työryhmän, joka on valmistellut tätä strategiaa ja tehnyt niitä muutoksia, mitä näissä meidän seminaareissa ynnä muissa tapaamisissa ja istunnoissa on tullut esille. Ja työryhmän tuotos on hyväksytty kaupunginhallituksen kokouksessa, ja kaupunginhallitus esittää, että Pieksämäen kaupungin strategian 2018-2027 olisi tänään hyväksyttävänä täällä tämän liitteen 4 mukaisesti. Avaan keskustelun. Risto Åkerström, ole hyvä. Perustavoitteet voisi olla tarkemminkin määriteltynä, tai en nyt esitä mitään muutoksia. Sen verran huomauttaisin tähän valmisteluprosessiin, että kun kaupunginhallitus nimesi työryhmän, joka valmisteli tätä loppuversiota, niin siinä oli 10 miestä ja 1 nainen, että tasa-arvolaki ei nyt täysin toteutunut, mutta näkisin kuitenkin niin, että kun Pia Tenhunen oli siinä naisedustajana, niin kyllähän nyt 10 miestä vähintäänkin vastaan. Kiitos Risto, tuo oli hyvä kommentti. Onko muita puheenvuoroja? Risto, ole hyvä. Kuntastrategioihin olen suhtautunut aina varsin skeptisesti. Kaikessa luvataan nätisti hyvää, reaalimaailma kulkee usein kuitenkin toiseen suuntaan. Eikä eri kuntien strategioita ole erottaa toisistaan, kun tavoitteet ja keinot kirjataan niin ympäripyöreästi. Mennyt strategia ei meillä toteutunut juuri miltään osin. Maailma muuttuu nopeaan tahtiin ja myös kunnat ovat isojen muutosten edessä. Sote- ja maakuntauudistukset muuttavat kuntia enemmän kuin kuntastrategiat. Täytyy vain sopeutua uuteen aikaan. Strategiasta oli ensin tulossa varsin pitkä ja kallis investointilista. Valtuustoseminaarissa sisältöä onneksi muutettiin paremmaksi. Hyvä strategiassa on se, että kuntalaisten, järjestöjen, yrittäjien ja yhdistysten on ollut mahdollista osallistua strategiatekoon. Hyviä asioitahan strategiasta löytyy. Kulttuuri, terveys, työllisyys, kulttuuri ja koulutus. Annetaan jatkossa palautetta, miten homma tulevaisuudessa toimii, ettei strategia jää taas vain tyhjäksi paperiksi. Mutta valtuuston nykylinjan mukaan ollaan positiivisia. Kiitos Risto. Tämä on osoitus siitä, että me ollaan nopeita oppimaan. Hyvä. Onko muita puheenvuoroja? Ellei.
Niin mitä muutosesityksiä meidän strategiaan ei tullut, eli Pieksämäen kaupungin strategia vuosille 2018-2027 hyväksytään. Sitten siirrytään pykälään 5, kouluhankkeiden rahoitusvaihe.